tätä kanavaa suoran paikan huomiseen ja hyvin lähtee katsomaan yhden. Hyvin lähtee. Ja lähtee 12, eli tusina. Jäden liikkeellä ollaan länsipäähän ja viivalle ja kärkeen menee teemme. Ja kolmas paikka, se on Juha Pelkosen hallussa, Pelkosen takana on paikalla Marjasen Esa Kerameron. Ja erityistä tulee lippuja, eli synttärisampari. Paris on siellä kakkosparissa ulkona, kun me tullaan pihalle kolmas paikalla. Salminenkin esiteltyä huolella, kun lähdetään liikkeelle ja kärkeen. Pääseekö Salminen sieltä suikkaan? On siellä paikalle ja kakkospaikalle nyt piirtää. Ja Mäkisen Joni on se, joka piirtää noin positiivisessa mielessä ja ottaa tuo kakkospaikan. Ja valtakunnassa kaikki hyvin. Saastamoinenkin on tullut työpaikalle. Hyvä näin. Kolmospaikalla Tuomo Ojanperä. Kiitokset vaan. Ja näin liikkeellä ollaan. Ratakatti, Himmonen, sitten tulee Koivunen. Kyllä vain on valo, kyllä näin. Se menee Pito-Volvoon asialla, nimenomaan valosella. Päijät-Hämäläiskuljettaja. Ja nyt vielä siitä, kun pari naapaisot. Nina, Lasse Teppa, Aalto sekä huoltomies Janne ja ei muuta kuin Marjamäisen maan. Marjamäki on tullut paikalla ja nyt länsipää haastaa Koivistoa. Karista rinnan mennään tuonne takakaarteeseen. Ei anna Koivisto taas periksi ja tietää kyllä tämän radan. Pelasi miinaa siinä länsipäällä. Nyt oli länsipää pakko lyödä jarrua päällä ja näin kakkospaikalla. Tasaisesti lähtee hyvin ilmoitiolle Leskiselle. Kyllähän Leskisen johdolla tullaan. Leskinen kärjessä ensimmäistä kertaa tornikohdalla. Sitten Helenius kakkospaikalla, kolmospaikalla tulee Voutilainen. Hänen perässään tulee 238 numerolla Haukipää. Sitten tulee Matikainen. Hyvin lähtee nytkin Rekola siitä keskeltä. Kakkosparissa pyörähtää spinnaa Matikainen ja sijaan kuplaspinni sinne jää joku toinenkin pääsevä. Kyllä molemmat jatkaa Rekolan johdolla tullaan tornin takana. Kakkospaikalla on 247 numerolla Honkakangas. Hyvin lähtee siitä Suutarinen niin ikään kuin kolme numerolla Mehtonen. Mekurinen on jäänyt pikkuisen pahassa paikassa, putoo neljänneksi. Kärjessä kuitenkin Antti Suutarinen tullaan tähän tornin kohdalle. Lehtonen on kakkospaikalla sitten. Kallellakin suora perttinen kartanapolvo ja näin liikkeellä ollaan. Ja sieltä lähtee. Ja
ja ulkopuolelle nyt lähdetään Matsilla hakemaan. Sieltä se on Virtasen Toni, raumalaiskuljettaja ja Vertinpajalla. Muistelen tuossa Rauman omissa kisoissa oli Virtaset molemmat A-finaalissa ja suoraan heittämällä huomispäivälle saa nähdä. Ottaako Korhonen saman ladun, saman tarinan? Ja Antinaho vetäsee leveäksi ja sitten lähdetään siellä peittämään ja takaa kolmantena tulee, joka korjaa hedelmät. Se oli Marko Strandén, somerolaiskuljettaja, joka teki siinä viisaan valinnan, on kärkipaikalla ja näin kakkospaikka on Hakalalla. Otti ovelasti sisälladun ja auto kääntyy juuri niin kuin Tero halusi, hän nousee kärkeen. Näin Kalminen tipahtaa kakkospaikalle, kolmospaikalla on Koskinen. Sitä haetaan oikein urakalla, niin valkosta sinne menee, eli kyseessä on 287 hirvaten tilja. Otetaan nyt pienellä varauksella tuo sopimukina. Matti on yrittäjä Laitilassa, häntä tukemassa tilalla Sam Raittinen, Urmo Veme, Romantikuotinen, Karjalainen. Kolmas paikalla tulee 190 euroa Antti Lähtäristä tukemassa toimintaa toistaiseksi oman avunteista, eli siellä on tilaa tarjoille Ahopeuvo-palusta työtulaan. Aupeuvalle harvelee muuttoruudisuus eri muotoja ja myös salibändiä. Kärjessä tilanne muutumaton, kolmikko menee täällä jo nelos-vitospisteen välissä. Nelospaikalla tulee täällä sitten numero 204, eli Sami Nousiainen, hänen perässään pyörähtänyt 203 numerolla Matti Virtanen.